Siinä on siisti. Niin on makea, mä en kestä. Kaikki kuviot tekee kahteen. Eikä! Mä tein eikö yhden semmoisella maalin. Joo. Sitten mä olin silleen, että no mä nyt kokeilen, että mä pistän tän ihan reippaasti veden alle ja katson mitä tapahtuu. Niin koko kuvio vaan lähti semmoisen oikein laattana. Mä olin vaan silleen, okei, pestään kaikki puhtaaksi. Toi on tosiaan kaikki ommeltu. Niin että siinä on nahkasuiru alla ja sit se on vedetty kotikoneella siksakilla päällä. Niin Haluatko kertoa jotain näistä kuvioista? No, minähän tein sitten internet researchia. Internet researchia? Yes. Tutkin siis sitä, että mitä kaikki merkit ensinnäkin tarkoittaa. Ja no toki, koska mä en mun oli tarkoitus mennä ihan kirjastosta etsiä, mutta sitten mä olin silleen, että no mistä kirjastosta mä löytäisin. Ja. Niin sitten mä olin silleen, että okei, että no nyt mennään internetin voimin ja toivotaan, että totaalisesti kuusetella siellä. Niin mä sitten etin reseptin onnellisuudelle. Muistatko vielä, että mikäkin suunnilleen on? Vanilja. Sitten joku voi sieltä kommenteista todeta, että ei todellakaan että persettä. Vanilja, perse, aika lähellä. Siellä on semmonen äärimmäisen kikkurainen, niin se on siinä on mikä tää on. Siis kaneeli. Millä toi on nyt tehty kohti, niin se on sitten koska sehän siis pysyy sateessa. Sitten tää oli se sekoitetaan. Okei. Joo. Sen takia se on täällä useammaskin kohtaa. Lämmittäminen. Joo. Erinäköisiä tämmöisiä aineksia ja sitten välissä me sekoitetaan niitä ja sitten niistä tulee onnellisuus. Sitten meiltä löytyy täältä silmäsymboli, joka nyt näkyy tuossa meikäläisen logossakin. Aika näppärästi ja sitten löytyy kalloa. 2 vetskaria. Kyllä, se aukeaa ihan täysin. Tossa näkyy nyt toi logo. Mitä sun logo tarkoittaa? Onko siinä jotain semmoista? Siinä on kirjaimet BB ja Y. BB ja Y. Toivottavasti tulevan brändin nimestä Bitch Babe, niin se on se loppuosa. Bitch Babe? Kyllä. Silleen, että Iin kohdalla on X. Jos miettii, jos mä rupean tekemään ihan hirveältä kenkiä, niin kaikki missä on mun signeeraus. Niin niillä on sit jäätävän suuri arvo. Joo, koska ne on mun täysin käsin tekemiä. Mustahan ei siis tosiaan kenkien tekijää tekijänä tule, että se on sit se on suutarikoulutus. Mutta osaan tehdä mallikappaleita ja protoja. No niin, nyt ne on jalassa, tuntuu tosi hyvältä. Siellä on tilaa sille, että pystyy laittamaan sinne jotain lämpimämpääkin. Wow. Tää on ihan sikasisti. Mä tykkään sikana tosta, että toi pohja on värillinen. Mä en siis suostu käyttämään valkoista, täysin valkoista pohjaa tai täysin mustaa pohjaa. Se pitää olla aina jotain pinkkiä. Semmonen trademark. Minä heitä rakastan. Minä heitä niin kovasti rakastan, joo. Kiitos ihan sikana. Jos joku nyt haluaa ruveta tämmöiseen projektiin, kuinka paljon pään hakkaamista siinä on? Riippuu siitä, että kuinka itsellensä tuntemattomat keinot tekee. Toisen henkilön kanssa, eli pahalapsen kanssa tehdessä oli kyseessä kiiltonahka. Joo. Ja se ei ollut mulle mitenkään äärimmäisen helppoa. Siis mä oon niin polleen, mä teen asioita, mä oon silleen, tosta näin. Mä oon siinä keskellä silleen, tästä tää hoit. Niin, no se on kyllähän totta. Pahalapsen tyyli on semmonen vielä oikein vähän cybergoth henkinen, niin voin kyllä kuvitella, että sopivat varmasti hänelle. Pitää sekin kanava tuohon alle johonkin. Ei sillä musta tuntuu, että Susannella on pikkasen enemmän noita subscribereita kuin vielä meikäläisenä, mutta ei se mitään. Pienestä se lähtee. Pienestä se lähtee. Yksi tällainen semikiiltävä nahka. Ja tämän kanssa on huomattavasti helpompi työskennellä. Joo. Että siis tää on helppo venyttää tuohon lestin päälle. Molemmat kengät on ihan käyttökelpoisia ja pystyy kävelemään, ei pitäisi hajota. Ja jos hajoaa, niin totta kai sit sä oot mun yhteyttä ja oot silleen,
Sitten mä teen asioita. Teet jotain Magic. taikuksia. Kyllä. Tollainen ääni lähtee. Aina kun tehdään loitsuja, niin muistakaa sitten tulee tää Se on hirveän tärkeä. on. Muuten ei Ääniefektit. Joo. Ja tää niin kun platformi on kasattu tuohon sentin paksusista mustista Eva-levyistä. Okei. Joo. Siis koko tää niinku pohjaosuus. Just ja. Wow. Ja kanta on puuta. Saarnia. Saarnia. Tämä on itse asiassa hyvä tietää. Koska puilla on kaiken maailman jänskiä merkityksiä. Joo. Meinasin, että olisin laittanut alun perin tammea, mutta sitten minulle ei suositeltu tammea. Eli saarni on kuulemma pikkasen parempi. Mä voisin miettiä jotain taikasauva-asioita, mutta en ehkä niinku... Joo, ja siis eihän mäkään tiedä. Mä menin sinne silleen, että joo, koivuu tai tammea tai jotain. Antakaa mulle puuta, mun pitää tehdä niinku korot. Mulla ei ole mitään käsitystä, niinku, että miten puut reagoi ja mihin ne reagoi. Niin sit se on silleen, että no joo, että siis joo, koivu toimii silloin, kun se on niinku puun näköisenä siinä. Okei. Koska se taas elää koko ajan kosteuden kanssa. Tammi ei niinku silleen ota osumaa siitä, että jos se on peitettynä. Et koivun kanssa ei missään tapauksessa saa peittää sitä. Okei. Muuten se niinku saattaa reagoida kovin ikävästi. Tiedätkö sä, mitä puuta sulla on sun kengissä? Jos tiedät, niin kommentoi alle, mutta mä vähän epäilen, että yleensä ihmiset ei välttämättä... Harvoilla on puukenkiä. Niin. No mitäs nyt sitten joku toteaa, että Jumalation sillä yhdellä YouTuben muikkelilla oli huikein kivat kengät, niin. Mitäs hänen pitää tehdä, jos hän haluaa samanlaiset? Miten suhun saa yhteyden? Todennäköisesti mun kannattaa ottaa melkein yhteyttä mun Instagramin kautta, eli Kamelirider. Toivottavasti mä jossain muutan sen. Mutta se ei tapahdu ihan vielä heti. Sitten löydät Kamelirideria sitten myöhemmin, niin katsokaa kuvaus, sieltä sitten löytyy korvattu versio. Ei siinä, mäkin katsoin just Instagramia ja kaikki mahdolliset variaatiot noita akasta on varattu. Oh no. Mä odotan vaan, koska tulee se ensimmäinen joku YouTube-alaikäinen, eli alle 13V, joka tulee sanomaan hei, noita kakka. Koskaan ei lapseta. Hei, nyt kun mä oon sanonut sen etukäteen, mä vedin maton alta jo, että vois sanoa sitä enää. Kiitos tosi paljon, että sä katsoit tämän videon. Muista totta kai painaa sitä subscribe-nappia ja sit mielellään myös sitä kellokuvaketta, koska jos sä et painaa sitä, sä et saa notifikaatiota näistä videoista ja se olisi ihan kamalaa.